Tämä paketti tässä kädessä on vuoden 2003 keksintö. Tämä on saneerausboksi. Ja tästä menee tuonne seinään vähän myöskin johtoa. Tässä on minulla tällainen pieni katkaisija. Kun minä sitä painelen tuosta, niin tämä kynä liikkuu täällä mennen tullen, niin kuin kuvasta näkyy. No minkä takia lyijykynä on pistetty liikkumaan? Siinäpä on aika hyvä kysymys, joka myöskin selviää myöhemmin. Tämä laite on saneerausboksi, joka on tarkoitettu savuhormiin, savupellin varteen laitettava apuväline, jolla voidaan helpottaa ihmisten, niiden henkilöiden, jotka savupeltiä käyttää, helpottaa niiden tehtävää. Tänä päivänä, kun rakennetaan taloja, nämä savupiiput ja pellit useasti ovat siellä 4, jopa 5 metrissä jonkun parvekkeen reunalla ja vaikeasti hallittavissa. Tämä laite auttaa ennen kaikkea henkilöitä, joilla on liikuntaesteisyyttä, liikuntarajoitteisuutta, helpottamaan tämän savupellin liikettä. Tämä on yksinkertainen, kaikkien saatavilla oleva laite. Ja kuten sanoin alussa, niin tämä on vuonna 2003 ideoitu ja kehitelty siihen malliin, että tällä hetkellä tämä on kaikkien saatavilla kohtuullisessa ajassa. Nyt seuraavaksi menemme katselemaan ja laitamme tämän laatikon siihen todelliseen paikkaan hommiin, miltä se sitten siellä hormin sivussa näyttää ja millä tavalla se siellä toimii. Tämä laite on asenneltu tuohon horminkupeeseen paikalle. Versiot käytössä tästä, niin silloin pitäisi tällaista liikettä lähteä siellä tapahtumaan. Kun se menee ääriasentoon, niin silloin kuuluu äänimerkki siellä. Kun taas edelleenkin tulee toinen ääni, niin aina käyttäjä tietää, vaikkei välttämättä, mutta tämä helpottaa käyttöä. Kun sitä savupeltiä käytetään sillä tavalla, kuin sitä kuuluu käyttää, eli tulet kun on sammunut, häkäkaasuja ei tule, niin pelti kiinni. Näin ollen hyvin kohtuullisen nopeassa ajassa tämä laite hankkii itsensä takaisin. Ja merkille pantavaa on se, että tätä saneerausboksia voi asentaa jo olemassa olevaan peltiin. Erittäin pieniä muutoksia, joskaan mitään muutoksia, niin se voi laittaa, niin kuin tästä kuvasta näkyy, Tämä pieni musta paketti tässä on kauko-ohjain. Vuonna 2002 Kotkan rakennusmessuilla esittelin ja annoin mahdollisuuden meidän osastolla käyneille asiakkaille 30 päivän aikana käyttää tätä kauko-ohjainta. Tämä kauko-ohjain on pikkusen, joku sanoo, että luksusta, mutta minusta tämä on turvallisuutta. Tällä voidaan ohjata näitä tulisia luukkuja. Lasiluukut, saadaan lämpöä. Tällä on vain pelkkää myönteistä ja positiivista palautetta, kun ajatellaan sitä turvallisuutta. Ei tarvitse käydä räpylöiden kanssa kuumiin luukkuihin ja syleksiä sitten niihin sormenpäihin ja sanoa sopimattomia sanoja. Kaikki tämä jää pois. Voi nauttia sieltä sohvalta istuillen, ajella näitä luukkuja. No, tietysti minulta on kysytty monta kertaa sitä, että kuka laittaa ne puut sinne uuniin, kun luukut avataan kauko-ohjauksella. Siihen on hyvä vastata, jos ei ole sellaista takkaa, jossa on automaattinen
sytytys ja kenties kaasu parilla siellä takan sisällä, niin ellei vaimo jaksa niitä puita sinne kantaa, niin hankitaan thaimaalainen palvelija. Kyllä se siitä hoituu, mutta pääasia on, että luukkuja voidaan kuitenkin ajella näin sopivasti kauko-ohjaimella. Tässä teille tämmöistä pientä pähkinää purtavaksi. Pannaan luukut kiinni ja nautitaan lasin takaisesta takkatulesta.